Tervehdys. Itärajalla peli sen kun kovenee, kun valtioneuvosto päätti lauantain vastaisesta yöstä alkaen sulkea 4 rajanylityspaikkaa Kaakkois-Suomessa ja tästä edes sitten eteläisin rajanylityspaikka Venäjän rajalla löytyy Kuhmosta. Tilannehan ei sillä tavalla ole varsinaisesti uusi, että tämä sama ilmiö nähtiin jo vuonna 2015, kun erinäisiä kolmansien maiden kansalaisia alkoi ilmestyä aivan yllättäen Sallan raja-asemalle. Salla on nyt edelleen siis auki ja nähtäväksi jää, miten tilanne kehittyy, mutta ihan niin kuin ajoissa nämä toimet eivät tulleet, sillä kuten tiedämme, niin Jokerit ehti kuitenkin livahtaa Mestikseen. Saa nähdä, pitääkö SM-liigan raja-asema sitten loppuun saakka. Tiedättehän Samuel Beckettin näytelmän Waiting for Godot, eli suomeksi huomenna hän tulee. Tässä Beckettin näytelmässä mystinen Godot ei koskaan saavu, mutta huhu kertoo, että Jutta Urpilaisesta olisi tehty havainto Samoalla. Tosin nyt on tietysti mahdollista se, että joku on sekoittanut Samoan pääkaupungin Apian, Valkeakosken Apian niemeen, nimittäin viikonloppuna Urpilaisen pitäisi materialisoitua SDP:n puoluevaltuuston kokouksen Tampereella, jossa hänet tietojen mukaan nimitetään sitten sosiaalidemokraattien presidenttiehdokkaaksi. Hyvä niin, sillä sitten alkaa olla presidenttiin vaalien ehdokasasetelma kasassa ja ehkä tästä eteenpäin sitten nähdään sellaisia tenttejä, joissa kaikki radalla olevat varteenotettavat ehdokkaat ovat mukana. Britanniassa nähtiin yllätys comeback, kun David Cameron, entinen pääministeri, teki paluun tällä kertaa ulkoministeriksi. Cameronhan on jäänyt poliittiseen historiaan siitä, että hän otti valtavan riskin, järjesti kansanäänestyksen Britannian EU-jäsenyydestä ja hävisi. Siis eihän siinä niin pitänyt käydä, että Brexit-äänet voittavat, mutta nythän Cameronilla on sitten Rishi Sunakin hallituksessa oiva tilaisuus korjata tuo tilanne ja ryhtyä puhaamaan uutta kansanäänestystä. Täällä kansalaistorilla on toistaiseksi vielä hiljaista, mutta lauantaina sitäkin enemmän säpinää, sillä toimihenkilöiden keskusjärjestö STTK järjestää Kohtuus kaikessa -nimisen mielenosoituksen. Tällä mielenosoituksella STTK tahtoo sanoa, että hallituksen kaavailemat työelämäuudistukset ovat sen mielestä työntekijöiden oikeuksia kaventavia. Mutta kohtuus kaikessa, eikö niin? Sillä nimittäin huhujen mukaan tuohon torille ilmestyy yön yli myös panssarivaunu. Tämä ei ole kuitenkaan ihan STTK:n syytä tai ansiota, nimittäin sattumoisin kuuleman mukaan myös Ukrainan ystävät aikovat osoittaa mieltään rauhan puolesta ja tämä panssarivaunu liittyisi siihen. No, Helsingissä hulinaa riittää, sillä täällä pelataan myös jalkapalloa ja jos jostakin syystä näette kaupungilla ihmisiä, joilla on tämmöinen kaulaliina, niin ei syytä huoleen, ne ovat pohjois-irlantilaisia ja vaikka tuo piskuinen maakunta on tietysti jalkapallovaltiona vähän omituinen, niin eivät kai kokonaan pahoja voi olla sellaiset kannattajat, joiden kannatuslaulu menee suunnilleen niin, että me emme ole Brasilia, vaan me olemme Pohjois-Irlanti. Ei muuta kuin rauhallista viikonloppua kaikille. We're not Brazil, we're not an island, we're not.